Seuraavaksi meillä on täällä järjestäjät, jotka on toiminut järjestäjän tehtävissä. Meillä on Jasmin, Mira ja Pinja. Millaista on ollut toimia lähihoitajalajin järjestäjänä? Oikein mukavaa, että meillä on mennyt kaikki suunnitelmien mukaisesti ja ollaan tää, ainakin minä olen tykännyt. Mistä kaikesta te olette huolehtinut näiden päivien aikana ja ennen näitä itse kilpailupäiviä? No, kilpailuiden aikana ollaan huolehdittu, että kaikilla kilpailijoilla on sama lähtötilanne kilpailutilanteessa. Laitettu aina tavarat samaan järjestykseen kuin ne oli alussakin. Sitten ennen kilpailuita me niin kuin just katsottiin tehtävät läpi ja sitten suunniteltiin niin kuin tilat, että missä on mitkäkin. Mahtavaa. Tässä kohtaa mä haluan kiittää teitä. Mä oon ollut tosi monissa taitajissa mukana ja voin sanoa, että Oulusta löytyy parhaimmat järjestäjät, koska kaikki on sujunut aivan mallikkaasti, joten ootte ansainnut aplodit ja hurraa huudot. Te ootte yksiä voittajia myöskin. Kiitos. Kiitos.